Moikka! Täällä tehdään eksoottiset omenakuppikakut. Täällä on pari omena juuri saatu raastettua. Noin, näyttää erittäin hyvältä. Ei tarvi mitään sitruunaa laittaa mukaan, koska nyt päästään heti jatkaa tätä hommaa. Nyt mä lisään tänne joukkoon sitten öljyä, maitoa, 3 desiä sokeria. Vaikuttaa aika runsaat määrät tässä kohtaa, mutta makeaa tämmöisen homman pitää olla. Sitten 3 kananmunaa. Tällainen taikina helppo, tänne voi pistää kaikki sekaisin kerralla, ei ole mikään ongelma. Ja sitten vielä kuivat aineet, jossa mulla on vehnäjauho, sitten se löytyy kanelia, soodaa ja sitten leivinjauhetta. Ja kun kaikki aineet on saatu sekaisin, niin sen jälkeen mä siirrän ne noihin muffiinivuokiin. Ja 200 astetta ja semmoinen 15-20 minuuttia, niin sen jälkeen nämä on valmiit. Noin, nyt me tehdään sitten sillä aikaa se kuorrute siihen pintaan, johon me käytetään sitten tällaista mangolla maustettua tuorejuustoa, sitten maitorahkaa, valutettu ananasmurska, huolella valutetaan, ettei tule liikaa siihen nestettä, ja nämä kaikki aineet sitten sekaisin. Sitten vielä lopuksi desi tomusokeria. Tämänkin voi toki laittaa jo ihan samaan aikaan kaikki muutkin, mutta mä nyt unohdin sen tuossa noin. Hyvä, että huomautettiin täällä, että tomusokeria pitää olla mukana. Noin, nyt kuorrute on valmis. Mä oon muffin tuunista ja sitten lähdetään koristelemaan. Laitetaan tuon pinnalle kunnon nokare tuota kuorrutetta. Ja tälleen perjantain kunniaksi mä tein oikein tällaiset kunnon ananaskruunut, tämmöiset punaiset, aika hienot. Ja näiden tarkka alusta saakka lähtevä valmistus löytyy sitten ohjelman kotisivujen ekstra-osioista. Nyt kaikki sitten menette sinne seuraamaan, miten nämä ananaskoristeet on tehty. Näyttää hyvinkin juhlavalta ja sitä ne onkin, mutta ei ole mitenkään vaikea tehdä. Että otatte tuoreen ananaksen ja siihen vähän punajuurilientä ja lähdette tekemään tällaisia herkkuja. Nyt erinomaista viikonloppua kaikille ja maanantaina ohjelma taas jatkuu. Moi moi! To be continued.